Päihderiippuvuus on etenevä, paheneva ja krooniseksi muuttuva aivosairaus. Maailman terveysjärjestö WHO määritteli alkoholiriippuvuuden sairaudeksi jo vuonna 1952. Suomessa käytössä oleva ICD-10-tautiluokituksen mukaan päihderiippuvuus on sairaus. Myös Lääkäriliitto toteaa, alkoholismi on krooninen sairaus, jossa mieli ja elimistö tulevat riippuvaisiksi päihteestä, jonka oireet määrittelyjen mukaan ovat voimakas pakonomainen halu käyttää, hallinnan menetyksen pelko, vieroitusoireet, sietokyvyn kasvu, elämästä tulee päihdekeskeistä ja käyttö jatkuu haitoista huolimatta.